Mä en oikein tiedä, että miten mä tulisin tekemään tästä aiheesta videon, mutta mun on pakko päästä jotenkin purkamaan tää asia mun mieleltäni. Sillä mua on aina kiinnostanut ihmisissä niitten intohimot ja erityisesti niitten erikoiset harrastukset ja sen sellaiset. Ja yksi oudoimpia harrastuksia, mihin mä oon ollut viime aikoina tosi koukussa, on takapihavuoristoradat. Me tiedetään, että ihmiset rakastaa vuoristoratoja. Ne on yleensä ne pääkohteet jokaisessa huvi- ja teemapuistoissa. Mutta erityisesti Yhdysvalloissa on ollut tällainen mielenkiintoinen harrastus, että ihmiset on itse rakentaneet niiden takapihoilleen vuoristoratoja. Eli niitä on rakentaneet esimerkiksi vanhat insinöörit, jotka on eläkepäivinä halunneet jonkun kivan harrastuksen itselleen, ja ne on saattanut tehdä vaikkapa niiden lapsille ja lapsenlapsilleen sellaisen pienen vuoristoradan. Mutta mielenkiintoista on myöskin se, että nämä vuoristoradat ei todellakaan ole mitään possujunia, vaan ne on oikeasti yllättävän hurjan näköisiä. Niin kun kattokaa vaikka tätäkin. Totta kai ne on tehneet loopin, koska se tuntuu olevan automaatio. Siinä vaiheessa, kun hullus menee seuraavalle asteelle, ihmiset tekee vuoristorataa loopin. On kyseessä sitten ikivanha puuvuoristorata tai vesiliukumäki. Ihmiset tekee aina looppeja. Jostakin syystä me rakastetaan looppeja. Skeittaajakin rakasti looppeja. Siinäkin piti yrittää tehdä looppi. Mikä siinä loopissa on niin hienoa? Mut sikäli kun miettii, tää ilmiö ei edes ole niin yllättävä, koska vuoristoradat on loppupeleissä aika yksinkertainen keksintö. Sun pitää vaan kärry saada hilattua jonnekin korkealle, ja sen jälkeen sen kärryn omalla painovoimalla se kulkee läpi mitä erikoisimpia ratoja. Se on yksinkertainen varmasti mekanismina, mutta sen rakentaminen on silti aika next leveliä. Ja ehkä se yksi isoimpia syitä, minkä takia tämä ilmiö kiehtoo mua, on se, että tässä on oudolla tapaa jotain todella todella pelottavaa. Ja usein meitä ihmisiä kiehtoo nimenomaan asiat, jotka on osittain pelottavia, mutta osittain vain jotenkin tosi häkellyttäviä. Tämä on varmasti yksi syitä, minkä takia vaikka Netflix on täynnä true crimea. Se on nimenomaan osittain pelottavaa, mutta osittain silti ihan älyttömän mielenkiintoista, ja sen takia kaikki naiset on hulluna siihen tuhannen genereen. Varmaan miehekin ei tehdä tästä sukupuolikysymystä, vaan mieluummin tehdään näistä takapihavuoristoradoista turvallisuuskysymys, koska noi ei todellakaan aina näitä turvallisilta, ja mä voin pannoa, että noissa on varmasti tapahtunut loukkaantumisia ainakin jonkun verran. Kattokaa nyt vaikka esimerkiksi näitäkin. Tuo näyttää just siltä, että sä tulet millä hetkellä hyvänsä lentämään pois sieltä kyydistä. Ja ylipäätään mitkä on edes noin niitten kärryt, missä ne menee. Kattokaa tuota! Miten tuossa istutaan? Mikä sut pitää aloillaan? Monesti niissä ei ole minkäänlaista turvamekanismia, ja jos on, niin se on tyyliin tässä sulle polkupyöräkypärä ja sitten tällainen joku turvavyö laitetaan tuohon, mutta silti sä et näytä todellakaan siltä, että saisit ihan hirveän turvassa. Ja lisäksi välillä noi kiskot näyttää niin ruipeloilta, että tuntuu niinku itekin sais väännettyä mutkalle sen. Miettikää se fiilis, kun te ootte kyydissä ja te tajuatte kesken kaiken, kun se hilautuu ylöspäin, että oh shit, mä oon tehnyt elämäni suurimman virheen. Toi näyttää ihan älyttömän pelottavalta. Sun ei tarvi kuin vähän jalalla kurottaa väärällä tavalla ja se joutuu tonne kiskojen väliin. Sitten on jalakäkkiä katkia. Mulla tulee jotenkin kylmiä väreitä monesti näistä. Ja musta tuntuu, että mä oon viime viikkoina kattonut YouTubesta joka ikisen takapihavuoristoradan. Ja ne on jotenkin vaan tosi ällistyttäviä, mitä ihmiset on saaneet aikaan. Mutta tässä täytyy nyt muistaa se, että ilmeisesti nää on usein myös hyvin laittomia. Et joo, joissain tietyissä osavaltioissa ilmeisesti tätä katsotaan enemmän sormien läpi, mutta ilmeisesti myöskin Yhdysvalloissa monesti ollaan puututtu näihin nimenomaan siitä syystä, että ne ei määritä kaikkia, tai ne ei täytä kaikkia turvallisuusmäärityksiä, ja sen takia ne on pitänyt myöhemmin purkaa. Erityisesti siinä vaiheessa, kun naapurit huomaa sen luomuksen, ja sitä on enemmänkin ihmiset päässyt ajamaan, jotkut on jopa alkaneet rahastamaan niiden takapihan vuoristoradalla, niin nämä on niitä vaiheita, missä poliisit yleensä kiinnostuu tästä asiasta. Jotenkin ajatuksen tasolla se on tosi väärin, että nuo vuoristoradat näyttää niin hataroilta, mutta silti niiden rakentajilla on ollut niin paljon luottoa, että ne voi lykätä vaikka niiden lapsen lapsen sinne rataan. No niin, pikku Valtteri, sinne vaan! Mikä voisi mennä vikaan. Se on jotenkin aivan mahtava ilmiö. Mä en kestä tätä. Todellakin mä voisin kuvitella, että sellaisille nikkareille, jotka tykkää itse omilla käsillään tehdä asioita, niin toihan voisi olla ihan maailman mielenkiintoisin projekti
tehdä vaikka joku oma puinen vuoristorata takapihalle. Älkää kuitenkaan lähtekö tekemään sitä, koska mä oon aivan 100% varma, että Suomessa tätä ei todellakaan katsottaisi kovin hyvällä tätä ilmiötä. Voisi ainakin näin kuvitella. Ylipäätään mä oon aina ihaillut niitä ihmisiä, jotka kykenee omin käsin tekemään asioita. Esimerkiksi mun siskon mies on omin käsin tehnyt oman arcade-masiinan, josta löytyy sit emulaattorin avulla tyylin kaikki pelit ja se on ärsyttävää, että mä en ole ikinä oppinut siihen. Mä vihasin ala-asteella aikanaan puukäsityötä kaikista eniten kaikista aineista. Lähinnä vaan sen takia, että mä pelkäsin puukkoja, mä pelkäsin hiomakonetta, mä pelkäsin melkein kaikkia välineitä, jotka löytyi puukäsityöluokasta. Sen takia mä en ole vieläkään kovin hyvä nikkaroimaan. Jos mulle annetaan vasara ja naula, niin mä en ole ihan varma, että kummalla lyödään kumpaa. Mutta ehkä osittain sen takia mua nykyään kiinnostaa tosi paljon katsoa, kun muut tekee esimerkiksi vaikka näitä niiden omia vuoristoratojaan. Näissä tietysti kiehtoo se, että nämä on suurin osa tehty sellaisella trial and error meiningillä, joka yleensä, kun puhutaan vuoristoradoista, ei ole kovin hyvä asia. Muistatte varmaan mun Action Park-videot. Jep, siellä nimenomaan kehitettiin paljon mitä erikoisimpia laitteita trial and error tyylillä, eli kokeile, testaa, jos tapahtuu joku ikävä asia, niin sit vähän korjaillaan sitä tuunaillaan. Jep, me ollaan nähty jo hyviä esimerkkejä, minkä takia yleensä se ei kannata, mutta nämä tyypit ei sitä usko. Ja se yksi pääasioita, mitä mä teen silloin, kun mä katon näitä takapihavuoristorata-videoita, mä tiedän, mä oon aivan hirveä ihminen, mutta mä aina mietin, että kuinka moni niistä radoista tulee johtamaan onnettomuuteen. Onneksi mä oon kohta varmaan kattonut YouTubesta joka ikisen tällaisen videon, joten kohta mulla ei ole enää mitään katsottavaa. Tietysti iso osa näistä vuoristoradoista on tehty tosi hitaiksi ja erittäin turvallisen näköisiksi, ja ne vois olla sellaisia, mitä mäkin todellakin voisin itse kokeilla. Mutta sitten aina kun mennään näihin, että vedetään kokonainen kieppi kyydissä, niin se pistää aina miettimään, että kuinka pitkälle tämä annetaan jatkua. Todennäköisesti niin pitkälle, että siellä lopulta tapahtuu se vahinko. Ja siinä onkin sitten selittelyä lääkärille, kun kysytään, että mitä on tapahtunut. No, meillä on takapihalla tällainen vuoristorata ja siinä kyllä tällainen accidentti. Ei mitään sen vakavampaa ja sitten ollaan silleen, mitä teitte? Mutta faktaahan on se, että jos mun lapsuudessa vaikkapa naapureilla olisi löytynyt tällainen vuoristorata niiden takapihalta, totta kai sitä oltaisiin menty ajamaan. Sehän olisi ollut maailman parasta ikinä. Mutta tälleen aikuisiällä niin ei todellakaan kyllä enää uskaltaisi näihin. Kyllä näyttää niin hurjilta nuo radat, mutta joo. Toi on kyllä siisti juttu. No, mä luulen, että tämä ilmiö ei kuitenkaan ikinä tule ihan hirveästi leviämään, tuskin tänne Suomeenkaan. Mä oon ihan varma, että se täytyy Suomessa olla todellakin laitonta. Älkää menkö tosissaan kotona tekemään. Minua ei syyllistetä nyt, jos joku tekee joskus takapihalleen vuoristoradan. Mutta siis ihan älyttömän siistiä, että ihmiset niinku on tehneet tollasia. Ja mistä ne edes osaaneet noi materiaalit ja minkälaista laskupäätä ja tietotaitoa sulla pitää edes olla, että sä alat tollasta rakentamaan. No, näköjään se on mahdollista. En tule ikinä ihan käsittämään sitä, mutta mä ihailen kyllä sitä, että mitä kaikkia ihmiset tuleekaan silloin keksineeksi, kun niillä sattuu olemaan vähän liikaa aikaa käsissään. Mutta kertokaa kommenteissa, mitkä on teidän mielestänne ehkä kaikista oudempia harrastuksia, mihin te olette törmänneet. Te saatatte itse harrastaa sitä tai joku teidän kaveri harrastaa. Mitkä on tällaisia erikoisia harrastuksia, mihin te olette joskus törmänneet? Kiinnostaa ihan älyttömästi kuulla, koska mulla on selvästi joku viehätys tämän tyyppisiin juttuihin. Mutta kuten aina, me nähdään ensi videossa. Nähdään siellä. Moi moi!